aikamoinen veijari. 5% kyllä. Siis se, joka tuntui silloin viessä vähän uskomattomalta, niin toteutui. Eli, ja tässä oli ilmeisesti tällä lajalla ilmeisesti. Ja muutui siihen tulokseen, että jotta se pysyisi pesimään onnistuneesti, niin se tarvitsee, yhdyskunta pitää olla määrätty kokoinen, jotta tämä... Että uskalletaan sanoa se oma mielipide, pystytään keskustelemaan niistä asioista. Ja tietysti se, että äiti pystyy myös... ...psykologian haara, niin se tuli yllättävänkin vauhdikkaasti Suomeen ja lähti täällä ottamaan tulta alle, koska me on aktiivisia toimijoita. Joo, ja se, että se tuli tieteellisesti todennettua, niin sehän oli mulla ja Markolle oikeastaan, voi sanoa, että vapauttava hetki, koska totta on, että silloin... Että tavallaan joutilaisuus on myös niin kuin eräänlainen tapa jäsentää ihmisen paikkaa yhteiskunnassa. Siis mä tarkoitan täällä sitä, että... ...kustavaa siis juhannusaattoa edeltävän päivän. Varmaan pitäisi vaihtaakin possupissoihin, mutta se sitten tietää, mitä siitä seuraa. Mä tässä kun on pohdiskellut tätä joutilaisuutta, niin on pyöritellyt sitä päässäni, että tavallaan joutilaisuus on myös niin kuin eräänlainen tapa jäsentää ihmisen paikkaa yhteiskunnassa. Sit mä tarkoitan täällä sitä, että ura ihmiset ehkä aikailee sen perään, että ei tarvitse tehdä mitään, niin sitten taas on niitä ihmisiä, jotka olis valmiita tekemään mitä tahansa, jotta ei tarvitsisi olla joutua. Mä viitään tässä nyt esimerkiksi työhaluisiin työttömiin. Se on helvetin hyvä leffa, että joutilaa on toteutunut. Se on ainoa vuonna saatu katsoa. Kyseessä siis Susanna Helgen ja Virpi Suutarin dokumenteilla vuodelta 2001. Siinä seurataan työttömiä Suomessa olevalaisten nuorten ja miesten elämää. Joo, mä oon huomannut tuolla. Työttömien suomussalmelaisten nuorten miesten elämää. Se on mahtava, mutta vähän niin kuin katsotaan sitä vähän niin kuin ylhäältä päin. Mä silleen niin kuin
naurataan niillä jätkillä tavallaan. Eihän ne ole. Kenessä jotenkin mukana, ja, mutta jotenkin tosi hinottava se systeemi käyttää sillä tavoin hyväksi, että perustetaan oikein taas, tai niin kuin taalla laitetaan, että 9 euro työtön tonne. Ei ole tarkoituskaan palkata, vaan ei vaan vittuu ja otetaan seuraava vaan tilalle sieltä työkkärin kortistosta, ja näin niin kuin Suomi menee kuntoon, mutta ei se ihan niin mene, että mun mielestä pitäisi...